Jaahas, heippa. Katsotaan vähän, mitä meikäläinen on saanut aikaiseksi. Vähän ollut tämmönen saamaton, kun on ollut niin pirun kylmäkin täällä. Ja. Ei oikein huvittanut, kun aina on tullut ja aamulla ollut pakkasta. No aamulla mä en olisi kerinnytkään, mutta kuitenkin. No juu, mä viimeksi tuosta kanttailin noita kukkapenkkejä ja toi penkki jäi sitten niinku toiselta puolelta vielä kanttaamatta. Ja nyt mä saisin aikaiseksi semmoisen, että tuohon saisi jo ruveta tuomaan sitä kuoriketta, kun sieltä rupeaa jo nuo, en tiedä näkyykö tässä kuvassa, mutta tuolta tulee noita kuuliljoja jo näkyviin, niin niitä voisi siitä hyvin vähän jo kattaa. Niin, tänään mä sain aikaiseksi tuo toisen puolen nyt sitten, kun sehän jäi tästä kesken. Tästä eteenpäin. Ja siinä vuohijuuret kukkii komeasti. Ihme kun ne on säilynyt, ettei pakkana. Ne ei kyllä kauhean herkkiä pakkasella vissiin ole. Ja. Sai tämä reuna kantattua tästä. Ja on se nyt vähän aikaa ainakin sit siisti. Tuolla takanahan tuo liittyy sit vähän niin kuin sillä lailla tuohon maastoon. Ja sit siellä on niin paljon jotain kivikkoa ja juurakkoa, että sinne ei saa edes kantattua. Kunhan nyt edes tää etureuna, mikä niinku näkyvissä. Joo. Onpas hieno ehto tai iltapäivä, mikä nyt tähän kello en tiedä yhtään. Niin aurinko meni kyllä pilveen, mutta nyt alkaa olla semmonen kiva ilma, niin jotain vähän tehdäkin, kun palelee. Mitäs nää nuput jaksaa tää? Kai sieltä sitten jotain tulee, kun muutama nuppuu. Tää on nyt semmonen ongelmapenkki vähän, että meinasin tätä kanssa tästä nyt, kun mä vähän sitä tosta kanttasin, mutta tää on nyt, tulee nyt 17 kesä, kun tää on ollut olemassa. Tää on nyt sit vähän jo tämmönen, esimerkiksi tää, onko tää nyt se nukkapähkämötä ja harmaa tässä. Tää on tullut nyt varmaan 30 senttiä ulos tuolta penkistä, että täytyisi nyt varmaan, en mä halus varmaan välttämättä laajentaa tätä penkkiä, mutta ne vois siitä ottaa ylös ja siirtää johonkin muualta tai jotain. Ja sitten tuossa lampussa on villiviiniä ja sitä tulee täältä vähän joka puolelta näköjäs. Tossakin oli oikein juuret, että se saisi niinku periaatteessa tuosta pistäisi ruukkuun, niin saisi komeet taimiin. Mulla on jotain tuolla kasvihuoneessa onkin. Tää on semmonen sekametelisoppa, että en oikein tiedä. Tääkin yhdistyy tuosta takaa tuohon rinteeseen. Se menee tontti loppuu sitten tuohon rinteeseen. Täytyy katsoa mitä tämän kanssa sitten tekee. Mutta sain mä niin hiukasta reunaa sitten siivottua. Että melkein täytyy ajan kanssa oikein katsoa noita mitä siitä saisi muualta tai tehtyä niistä siirtotaimia tai jotain. Joo. Tää puoli on myös semmoinen, jos tätä kauheasti tästä rupeaa, tai tätä ei pysty kantaa, kun täällä on sitten taas männynjuuret ja mitä kaikkea täältä tulee vastaan. Mutta täälläkin sitten tuo tämmönen kiva pikkutalvi on jo kukkii. Vähän pois tosta tehdä se kukkii, tuossa on vähän piilos. Mut pitää katsoa nyt, mitä tän kanssa on sit oikeesti. Mut joo. Ja toi on kans kiva tämä ruusujuuri. Tää on ajois aina. Sitten oli tämmönen kiva pallo. Sitten se kukkii vähän semmosen keltaisen. Sitten tuolla on mukulaleinikkiä sekin jostakin. Taisin joskus saada jonkun pienen nyytin ja siitä sitten on levinnyt. Se menee, se kukkii vähän aikaa ja sitten se menee häipyy sitten sen jälkeen. Tulee vasta seuraavan kevään. Joo, valkotäpläinikkä siinä. Tää on semmonen jännä, kun ensin tää kukkii, ensin se tekee pienet lehdet, se kukkii. Sen jälkeen se tekee sitten semmoset isommat nätit lehdet, mikä on koko kesä. Ja vähän sama kokoiset kuin tuolla, mikä tämä nyt oli, kuuliljalla. Sen tapaiset lehdet, mutta tommoset pilkulliset. Se on tommonen aikainen kukki ja kans tuo. Sekin on vähän tommonen jo harventunut, siitä on ollut ennen. Se on ollut, no ehkä sekin on vähän, kun se on niin
vanha kasvusto jo kans, että sillekin voisi jotain tehdä. Kattelin tuossa just, että tuomissa on jo kovat nuput. Nekin varmaan pian. Nyt meni niin pilveekin aurinko. Niin. Näissäkin näkyisi olevan jo vähän niinku jotain meininkiä. Vielä valkoista nuppuu jo kohta kukkii. Heti kun tulee vähän lämpimämpi, niin kaikki ryöpsähtää kukkimaan. Nyt on tosiaan ollut toi koivu vähän pahana tässä näitä. On itselläkin joutunut ottaa vähän allergialääket, kun tää vuosi on ollut aika paha koivun kanssa. Monta vuotta ollut välissä, ettei ollut mitään allergiaa, mutta nyt sitten taas ollut kovaa niiskutusta. Joo. Tämmöistä väliaikatietoa välistä täältä näin. Täytyy nyt funteerata sit mitä tekee tuolla tällä penkillä vai tekeekö mitään. Antaako olla vaan kasvaa. No tuohon viuhkaako nousee sitten tämä humala. Mun täytyy nyt kai vielä katsoa mistä se lähtee tulemaan ja ohjat sitä taas tuohon viuhkaan. Niin se on ihan kivan näköinen kun se nousee tuohon heinäseiväsviuhkaa. Tää on vähän semmonen kyllä semmonen sekametelisoppa. Että no, pitää katsoa mitä jaksaa viitsii panostaa. Mutta tosiaan tässä on tätä jalopähkää. Mä en tiedä millaisen oikein. No mä en varmaan viime kesän tätä sit sillä lailla kattonutkaan paremmin. Et se pääsi tuolta, niin se varmaan juurista leviää tollain. Niin siitä saisi niin paljon alkuja. Täytyy katsoa mihin sitä siirtäisi tai jotain. Jees. Joo. Pari kertaa tästä alapihalta jo nurmikkokin jouduttu leikkaamaan, kun on niin paljon kasvanut että siellä olisi vähän tuommoista yleisnäkymää tästä. Joo. Jees. Noniin, täytyy katsella taas mikä on seuraava projekti. Katellaan. Noniin, moikka!